Kyllä, yllätysliveä näin luvassa äkkiseltään ja niin kuin siellä ystäväni Gabriel huuteleekin, että käykö täällä buhuri, niin täällähän käy iso buhuri. Mm. Niin, Gannon Burr julkaisi juuri äsken yllätys, yllätys videotiedotteen, ja juuri kun me luulimme, että frisbee golf maailman kaikki siirtouutiset ovat ohi, niin näin ei olekaan. Mennään katsomaan heti äkkiä, mitä Gannon höpöttää täällä videolla. Let's go! is a big day. And I want to let you guys know on a change I'll be making in my disc golf career. Toughest competition out there. I cannot wait to get back on the pro tour. Thanks for watching, guys, and I hope to see you out there. Hey everyone. Nein, Gannon Burr sieltä Sieltä pamauttaa pommin pöytään, mutta tämähän ei ole mikään pommi ollut meide, meillekään, koska jos yhtään muistatte tällaista twiittiä, joka eräs Drew Gibson löi jo tuossa aikoja sitten pihalle, tammikuun 24. päivä, muistatteko tämän? Ganon to Discmania. Ja tästä mukaan, että kaikki ei ole totta, niin olisiko tämä sittenkin totta? Olisiko Drew vuotanut toisen, toisen tiedon jo näin aikaisin pihalle. Mitä me meinataan? Kyllä, Simpan Bayout rahat polttelee Gannonin taskuja. Hyvä Gannon, tervetuloa Dynamic Diskin tiimiin. Kiitos, että valitsit meidät. Näin Juhani ilmoittaa sieltä, sieltä, sieltä meille, mutta Kyllä mulla vahvin epäilys on tosiaan Team die, Discmaniaan, eli Team disc, Discmaniaan tai Team Discmaniaan, ihan miten nyt halutaan T ja D käyttää, koska juurikin tämä, että se simpa simpa, lisoten simpa, sieltä lähti ja siellä on nyt Discmaniaksilla rahaa isosti ja johonkinhan ne täytyy käyttää, eikö se näin mee? vai mitä, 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 mitä meinaa seitsemän päivää alle? vai Prodis pistää sieltä, Jackie James pistää nyt kovilla, meneekö Gannon Burr Prodis Se olisikin aika kova veto. Gannon Burr julkaisi tämän äh, 31 minuuttia sitten, kyllä. Ja 23 minuuttia, 24 minuuttia sitten on tullut tällainen. Mr. Nuutinen on laittanut, että trip to Americaan, America tomorrow morning. Eli Mr. Glassdisk, herra Nuutinen, on lähdössä Amerikkaa huomenna aamulla. Onko tässä nyt sitten, yhdistetäänkö me piuhat nyt Cannonbury ja Glassdiskin kanssa? Onko tässä nyt sitten, Nuutinen lähtee tekemään isoa sopparia Amerikan maalle? <laughs> Jos ei lähde, niin juoroa ainakin varma, koska näin niitä keksitään. Katsotaan vaan mitä ihmiset julkaisee somea ja sitten luotetaan, näin se tulee tapahtumaan. Gannon haloo rahaa, eikä ole montaa firmaa, kenellä olisi sitä vielä totta. Tuli Trilogyn talli oikeasti, mutta lat latituuden kärkipelaajaksi jäi mu muutoksista, yrityskaupasta ja ne rahat, jotka lyötiin nyt investointina Gannoniin. Puhuuko Juhani nyt meille tottavat? Juhani taas valehtelee meille. Valehteletko Juhani meille nyt? Häh? Gannon oli spotattu kenttätreenillä Saviorien, Trustien, Glorien ja Riven kanssa. Nyt nyt Juhani painaa kovaa täällä. Jos tämä pitää paikkansa, niin Juhani on uusi True Gibson. Damn it, Drew! Eagle Meat Mayhem. Mä tykkään, toi, toi nimimerkki on täydellinen siitä, kun varastaa. Eagle Meat Mayhem. Isn't, isn't he play Vegas in four days? This is really weird timing. Uh, meet All Star, not Vegas. Mennäs, mennäs katsomaan. Mennäs katsomaan! Tere, kerroppas nyt. What is love? Baby, don't hurt me. No more. Las Vegas Challenge. Löytyykö meille täältä Mr. Gannenberg? Luulis, että löytyy. Ei, missä? Tuolla. Kyllä löytyy Gannenberg täällä. Eli Ganon Jussi Liveen kertomaan totuus. Totta, Ostaas on nyt Vegas vasta loppukun. Joo, siellä oli korjauskin siellä. Mutta kyllä, Gannon Burr on Las Vegasissa. Ja Gavin Babcock on heti laittaa Broad you brother. Gonna be a great season. Olisiko siinä semmonen pikkunen tiisaus. Kuulin sisäpiirtietoa, että Gannon lopettaa Fripa ja siirtyy Curlingiin. Toi on kyllä kova. Ja siis terveempää se on nuorelle miehelle, siirtyä kurlingiin, kun heittää muovilla pyskää tuolla metsässä. Koska sen metsässä saattaa näkyä tännäköisiä jätkiä. Hetki pieni. Tännäköisiä. Niin miettikääpä sitä. Niin ihan hyvä, jos Gannon menee tekemään jotain muuta, ettei tapaa tällaisia ysärikomistuksia. 2000-luvun alun komistuksia friparadoilla niin vähemmästäkin siirtyy pelaa kurlingia, koska ton näköisiä kavereita ei kurling, radoilla näy kentillä. Miksi niitä sanotaan? Niin näin. Mutta tää nähään, Gannon Burr on kuitenkin maailmanrankingin neljäs, eli ei puhuta turhasta kaverista. Sitten kun puhutaan, että kaveri on vasta 17, niin huh heijaa. Siinä on niin kuin tulevaisuutta. Ja sitten kun ruvetaan miettimään Discmanian, Discmanian tota, tyyliä, miten Diskmani on rakentanut tuota omaa tiimiään. Se on aina ollut, että nuori pelaaja, jota ruvetaan sitten tavallaan kasvattaa siihen muottiin. Niin Cannon sopi sopisi siihen ihan täydellisesti nyt tähän discmania muottiin siinä mielessä. Ihan sama, mitä on tehty Simballe, Eaglelle, Hyytiäiselle, Nikelle. Kaikkihan on kasvanut tavallaan sitä polkua siellä nuoresta asti, niin ky kyllä mä jotenkin mä yhdistän tämän Ganonin nyt isosti sinne Discmanialle. Puhutaan nuori kaveri, kaikki potentiaali, Discmaniacs. Discmania on mulla muutenkin ollut hiljaa tässä nyt niin kuin siirtomarkkina. Totta kai Simpa lähtö tuli yllätyksenä, niin olisi kyllä aika, aika, kova niin sanotusti tota, taskusta Discmanialla siinä mielessä, että siellä tuli kuitenkin isku siihen, että simppa lähti menemään, se tuli yllätyksenä, tosi, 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 tosi iso markkinarako Discmanialle, niin kuin näkyvyyden kannalta, niin kyllä taas aika kova, että nyt kun kaikki odotti, että siirtomarkkinat loppu tähän, ei mitään uusia juttuja, niin nyt semmoinen patam, Ganon Burr Discmanialle, tosi iso siirtouutinen, plus kun ollaan puhuttu siitä, että se pitäisi olla joku semmoinen somen osaava persoona. Ja Gannon Burhan on sellainen, ketä on somessa myös näkyvi, näkyvä. Ja on semmonen, jos olette katsonut niitä Alder, Alder Harrisin tota YouTube-videoita, niin osaa vetää hyvää showta. Myös Gannon, niin Gannon olisi kyllä ihan sen niinku näkönen haamo. Ehdottomasti. Juhani on sinne kaivanut ja piirrellyt viivoja. Viivoja, eli sieltä, sieltä näkyy. Kiekon muoto paljast. Kyllä. On se Ganon ovela poika. Siinähän se. Siinähän se. Joo. Kyllä. Ja näinhän nämä yleensä tekee näitä asioita. Että siellä on joku, joku pikku pikku täky siellä, mihin tartutaan. Ja kyllä. Grace. Onko Grace? <coughs> Jotenkin se näyttäisi. Tuota punainen neljä selkeä lattari se uusi Onko? Onko se, onko se niin? <laughs> Jotenkin toi kiekon muoto, toi siipi. Siipi näyttää kyllä niin, niin vahvasti eräältä tiltiltä, että ei mitään järkeä. Just näin ranka. että eikö toi tilti. Katso, Juhani lähetti mulle joku toisen. Mä katon, mitä se, mitä se vielä lähetti. Ei, tää on Juhani väärä kuva. Tiltti. Tiltti. Tiltiltä se näyttää nyt vahvasti. Tämä, tämä, juttu on nyt, nyt siinä. Juhani on ihan hyvä salapoliisi, vaikka se höpöttääkin ihan puuta heinää koko ajan. Ja